Sain kysyä teiltä kysymyksen. Kuinka moni, ihan siis mikä ikäisenä tahansa, pelasi lautapelejä? Niin kuin siis silloin, kun esimerkiksi kun oli pieni, näin pääosin. Minä ainakin tunnustan, että olen pelannut paljon lautapelejä pienenä, ja varsinkin jouluna tuli pelattua todella paljon lautapelejä. Ja myös tuli muullakin pelattua kavereiden kanssa. No, vuodet vierinneet ja monet kaverit on täältä kotipaikkakunnalta pois muuttaneet silleen. Ja itsellänikin on tässä lähtökupat niin kuin, ehkä mahdollisesti tulossa, niin tätä kotipaikkakunnalta tulee varmaan lähdettyä jossain vaiheessa. Joten varmaan mietitään sitä sillä kantilta, että miten niin voidaan tuoda taas tämä niin sanotut lapsuuden fiilikset takaisin. Siihen on yksi keino. Ja tämä keino on Tabletop Simulator, niminen peli tuolla Steamissä. Tämä kyseinen peli siis, siinä on mahdollista niin simuloida tavallaan lautapeliskenaario. Että esimerkiksi joku vaikka ihan siis perus Kimble tai Afrikan tähti tai näitä, mitä näitä on, näitä erikoisempikin lautapelejä, King of Tokyo tai tämmöistä. Niitä on siis kiva tolle saada niinku siihen se virtuaaliympäristö, mikä siinä on laitteessa. Se on tosi mukava silleen, kun voi niinku esimerkiksi joku nettikaverin kanssa pelata, tai sitten voi pelata vaikka sillä just sillä niin sun lapsuuden kaveriporukalla voi pelata lautapelejä internetin välityksellä välimatkoja, niin kahtamatta välimatkosta yhtään mitään. Ja se on mun mielestä todella hyvä juttu, että niin kuin voidaan tavallaan tuodaan sitä ennäs lautapelikulttuuria takaisin jossain muodossa niin kuin, ja sitä niin kuin, ja se voidaan jakaa niin kuin periaatteessa netin välityksellä. Se, että ollaan taas niin sanotusti saman pöydän ääressä. Ongelmahan on tosiaan, sitten kun lähdetään miettimään, että onnistuuko tämä tabletop-simulaattori jollain tavalla tuomaan tätä kunnollista suoranaista immersiota tästä pelistä, niin kyllä se jotenkuten. Ainoa ongelma on vaan se, että koska siis tämä peli siis toimii niin kuin tavallaan hyvin paremmin semmoisena, että näyttää semmoista VR-peliltä, niin se tuntuu toimivan paljon paremmin VR-pelinä. Ja mä olen itse miettinytkin, että pitäisikö hankkia VR-lasit, että pääsee pelaamaan tämän tyylisiä pelejä paljon enemmän ja paljon paremmin. Ja itse olen siis moneen otteeseen miettinyt sen, että jonkun HTC Viveen tai vastaava ostaisi. Ihan sen takia, että pääsin pelaamaan niitä VR-pelejä tuonne tuolta Steamista tai mistä liian, millä alustalla mä nyt se hankkisinkaan. Kyllä se on ihan tälleen niin tämä perusruutujuttu, että se toimii niin hiirellä ja näppäimistölläkin se peli. Mutta siinä on se, että se on vaan todella tönkkö siis. Todella tönkköhän tuo on tuo simulaattori, mutta mä annan sen anteeksi, koska siis kyseessä on kuitenkin tarkoitus olla vain sellainen vaan simulaatio. Ja varmaan tarkoitus olla painotettu siihen VR-toimintaan. Jos pitää hyviä puolia lähteä etsiin tuosta pelistä, tai tuosta simulaattorista, niin se on se, että siitä saa helvetin paljon huumoria irti. Ja siitä saa myös todella hauskat niin naurut, kun kaveri, jos joku kaveri vähän vetää, jos kaverilla tulee, menee pultit, ja sehän voi painaa sieltä, siinä on siinä yläpalkissa. Tässä tabletop-simulaattorissa on semmoinen kuin table flip-nappi, josta siis
tää pöytä tota lähtee niin kuin lentoon tavallaan. Lentoon niin kuin siinä niin kuin simulaatiokuvassa. Ja silloin ne palat, nappulat ja kaikki lentää siitä niin kuin tavallaan pois siitä pöydältä. Mutta tässä sitten taas tuo kysymykseen tavallaan, että onko tabletop simulator tarpeellinen. Niin kuin, koska siis onhan tuolla Steamissa näitä joitain lautapelejä siis silleen omena pelinään tuolla niin kuin myynnissä, että siellä on Game of Life ja Cluedo, tai oliko Cluedokin jopa Risk tai ainakin. Ja tämmönen niin Hasbron, siis joku tämmönen pelipakkaus, missä on siis kaikkia random tota, näitä lautapelejä. Jotka on siis ihan kivoja nekin, kaikki nekin siellä, mitä siellä on. Mä en ole tosin päässyt vielä pelaamaan, että pitäisi jossain vaiheessa pelata. Ja sitten tietenkin on myös tämä Jackbox Party Pack, missä on vähän samantyylisiä pelejä olemassa. Nekin on todella hauskoja. Mutta siis kaikkea löytyy siis myös tuolta Tabletop Simulatorissa. Tabletop Simulatorissa on se, että sen laajennukset on ilmaisia, eli ainakin suuri osa laajennuksista, mitä tota, löytyy sieltä workshopista, niin ne on ilmaisia. Ja ne on ihan oikeita kunnon pelejä, niissä on, niin kuin, että niissä on kuvat skannattu niihin, niin kuin tehty korttipakka, mihin on kuvat skannattu sun muuta. Että sille ja sun muuta. Mutta ne on kaikki tämmöisiä, tällaisia on tämmöinen ihan kiva peli. Pahoittelen jaarittelua. Mutta suosittelenko mä Tabletop Simulatoria? No, sanotaan näitä varauksella. Varauksella ehdottomasti. Ei, tota, että jos haluatte ostaa sen pelin, niin se on se 15, se maksaa sen 15 euroa. Ja, mutta siinä on se, että onko se sitten sisältöä tarpeeksi, niin kyllä se ainakin workshopien mukaan, mutta ne workshop-julkaisut on vähän semmoisia, että ne saattaa olla sitten jossain heikkolaatu, jossain ei ehkä niin. Ja joku taas on niin tosi hyvin tehty, ja joku jopa ihan omiakin tekeleitä. Että silleen. Mutta tota, tässä oli tämmönen pienimuotoinen blast from the past arvostelutyylinen video tota, tästä tabletop simulaattorista. Jotenka kiitoksia kun katselitte. Hyvää joulua teille kaikille ja hyvää tota, uutta vuotta ja kiitos 26 vuodesta, mitä tähän asti olen tehnyt videoita teille. Että vuodesta 2010 asti, vuodesta 2010 alkaen olen teille tehnyt videoita ja mä taisinko minä nyt tässä ihan näinä päivinä aloittaakin sen videoiden tekemisen. Se ensimmäisen video, joka oli Resident Evil Dark Side Chroniclesin läpipeluun ensimmäinen jakso, missä mikä oli siis, se oli silloin ensimmäinen kommentoimaton jakso jopa, että mä en siinä kommentaaria ei ollut ollenkaan. Mutta eikä siinä, se on mun puolesta morjentes.